Se voi. Tää on tosi kirpeä. Se polttaa kieltä. Se on morjesta sinne ruudun toiselle puolelle. Tänään maistellaan kaikenlaisia herkkuja ja sitten täällä muutama bonus löytyy erilaisia primeja, 2 kappaletta ja nämä maistellaan sitten viimeiseksi, joten pysykää videon loppuun asti. Ja tosiaan mä otin siskon tähän mukaan tälle videolle. Mistä me lähdetään liikkeelle? Valitse se ensi tuote. Mä en ole mitään näistä maistanut, niin pitäisikö nyt sitten maistella ihan ekana vaikka noita brain blastereita? Niistä mä oon kuullut. Brain blastereita, meillä olisi aissia ja hottia. Lähdetäänkö hotista liikkeelle? Mennään niin hotista liikkeelle. Voidaan sitten ottaa vaikka aissia tuohon. Kyllä, just näin. Tuon näköinen burnukka ja 1/5 Kiitos. Tulisuusaste. Katsotaan, mihin näistä on. Noin. Tuommoinen pallero. Tällaista settiä, jotain valkoista ja jauhetta tässä. Ei puhuta siitä sen enempää. Noniin. Noin kippistellä, jos pieni tulisuus. Pieni tulisuus on. Joo, ihan. Tämä pahenee. Joka tämä purastuu. Aika kova. Mä saan purastua tämä. 80-vuotiaan hampaa. Ei lähde. Mm. Tämä sisäosa on ihan hyvä. No mä mietin, onko se jotain. Ihan. Noin. No. Joo, tämä sisältö on hyvä. Se on missä toi jauhe. Se on ilmeisesti toi päällinen. Tulee nyt jo kyynelet silmään. Kenit ihan hiesmärä. Ei ole niin tulinen, mitä ehkä purkis väitettiin, että 1/5 olisi. Mm. Aste. Ihan hyvä alku. Mutta meitä on huijattu. Meitä on huijattu, kyllä. Ootin kuitenkin ehkä vähän enemmän. Kyllä. Siellä jää oikeasti pääsikin. No, mennäänkö aissilla sitten? Lähetään aissilla. Joo. Jäähdytellään. Tämän näköinen purnukka. Ja tää on kans brain blastereita ilmeisesti. 4/4 Ja siellä on muutamia eri makuja. Kolalime, orange ja sherry, eli kirsikko ja appelsiini. Oi, perra. Jos mä vedän tälle näin. Silmät kiinni. Katsotaan, mitä tulee. Mä en tiedä, lukeeko tässä rikseen. Joo, mä sain orange flavorin tossa, tommonen. Toivottavasti mä en ottanut samaa. Kola. Noniin. Niin näkyykö se sinne? Kyllä se jotenkin näkyy. Katsotaan, eroks nää mitenkään ulkonäöllisesti. Tässä on kans vähän tällaista vaaleita, mutta tää ei oo kyllä ainakaan niin jauhoinen. Mitä saa auki? Tässä on joku lapsipukka. Tää on muuten niin oikeastikin. Siis tää on vetty kiinni kunnolla. Se on liimattu. Sieltä vähän Tällä on käynyt. Mä vähän lörvähtänyt. Ilmeisesti 2 osaa mennään. Tää on ihan... Okei, okay, tää on. Limainen. Tää on aika kirpeä. Tää on tosi kirpeä. Tää on tosi kirpeä. Heti maistaa niinku. Tää kun ottaa appelsin, tää maistuu ihan tolle kurkkulääkkeet, mikä strepsilsi. Tää on ihan hirveen maku. Joo, ei. Tää hotti oli parempi. Kattokaa, tää on ihan limainen. Mä en tiedä näkyykö se siellä. Mitä vittua? Sulla on valmiiksi syöty jo. Niin on joko tehtaan maistanut tätä. Vähän linjalta. Linjalta vetänyt. Vitsi, että on kirkkaa. Mm. Mm-hmm. Siis tää maistuu ihan... Joo, tää maistuu ihan mynttonkarkille. Joo, mynttoneille. Mm. Jos ootte syönyt sitä sitruunahunaa ja mynttoneet, maistuu ihan samalla. Toinen puoli on paljon kirkkaa. Paljon kyrpeämpi. Tää ei ollutkaan hyvä. Ihan kuin olisi mynttoni syönyt. Siis ihan. Joo, ei jatko. Ei jatko. Mä pystyn tähän. Pitäisikö me antaa arvosanat näille muuten erikseen? Mitä sä annat näille tulisille? Siis ne on oikeesti tulisi. Mä olin vähän yllättynyt. Mä ajattelin, että se niinku, polttaisiko se oikeesti. Mut kyllä se polttaa. Ne oli ihan ok. Annetaanko 1/5 sama aika. Okei. Okay. 3:lla 1, 2, 3 3. Okei. Otetaan vielä toi aissi tosta. Tälle sama homma vielä. 3:lla 1, 2, 3 1 Tää toimii. Kyllä, ei jatko. Joo, ei. Ei ollut mikään nautinto. No mitäs sitten? Sä saat valita seuraava. Sitten ois muutamia ois vielä. Tää on tällainen pikkunen pussi. Tää on jostain Ruotsista. Ja nää on kirpeitä, mutta itse asiassa kaikki nämä karkit taitaa olla kirpeitä, joten katsotaan, mitä tulee. Voiko mennä kirpeämmäs kuin äsken? No. Ota sieltä joku kunnon sellainen sokerinen. Tossa. Tai mitä tää nyt on? Sä
paljon tee niitä sokerisia. Mä otan tämän toisen. Ja basicin näköisiä karkkeja. Vähän sokeria päällä tai jotain. Noniin, kipsi. Okei, tää ei oo mistään kotoisin. Ei oo. Ei oo yhtään kirpeä. Ei, voi suoraan sanoa 0-5. Mm. Ei. Hyviä karkkeja, mutta ei oo kirpeä tolleka. Joo, just näin. Joo, vähän pettymys. Oh, ei niitä tarvitse enempää vasta. Se on 3 maisteltu. Ja, kyllä. Ota se seuraava. No mä mietin semmoista, että kun meillä on tota niin näitä juicy droppeja, niin pitäisikö ottaa jompikumpi? Otetaanko, kun aloitettiin äsken punaisella, niin aloittaa nyt sinisellä versiolla. Otetaan sininen. Joo. Jaha, sä avasit. Mä avasit kunnolla, kyllä. Ui jumaa, tässä on tällainen joku tämmönen juttu. Eli, mikä se on? Kynä? Joo. Eli tässä on vissiin pointtina, että tässä on näitä karkkeja, tässä on tämmönen pieni. Sit. Se on vähän niin kuin kuppi. Joo, sit ruiskutetaan kynällä reikää. Eli näissä on ilmeisesti tarkoitus laittaa tuommoista geeliä tähän karkin päälle. Vissi kirpeitä olevina. Tämä on ilmeisesti jotain kirpeitä. Eli noniin. Laitaan tästä. Onko kirpeitä vai ei? Joo. Laitanko mä? Pistä sä. Näin. No hyvä. Siis joku toffife tulee joo. Mieleen. Ei, niin. Joo, toffife. Joo, just näin. Ei mitään, laitaan vetää kippistä. Kippis. Ei mitään. On tää vähän kirpeä, mutta... No kun ei. Mä oon tää vähän... Menikö tässä kaikki? Joo. Eikä mennyt. Tää ei kerta käyttänyt. Testaa vielä. Noin. Eikä. Ei, ei mitään. Se on arvosana 3. 1, 2, 3, 2. Mut ihan ok makuisia. On. Ihan ok makuisia kyllä. Mut no. Ehkä sitkeys vähän yllätti. Mä ajattelin, nää näyttää pehmeät karkeat. Ei oo kirpeet. Oisko sitten punainen? Otetaan tää punainen. Olin just sanomassa nimenomaan. Niin... Tää oli muuten tota niin vadelmanmakuinen. Okei, sekin selvis sitten. Joo. Tää on mansikka. Joo. Täällä on aika pusseja. Uhuu. Oisko tää vähän kirpeämpi? Ehkä nää voi olla, kun nää on erikseen. Katsotaan. Onks tää purkkaa? Nää on jotain purkkia. Okei. Okay. Katsotaan. Eiku... Joo, siis purkkaa. Miks tää näyttää vähän epäilettävän? No joo. Tää näyttää vähän tota... Mikä tää on? Muovailuvaha. Muovailuvaha, kiitos. Siis tää on itse asiassa aika niinku samanlaista. Siis onkohan tää muovailuvaha? On varma. Tää oikeesti. Jos tää on nyt viimeinen video, niin... Kato, mä teen tällaisen kupin vähän. Tossa. Pistä vähän. Joo. Spruvota taakee kunnolla. Tästä tavallaan sinne. Noniin. Noniin. Jes. Onpa aika niinku sitkeetä. On aika outo. Outo kokemus. Siis sormet jäi limas. Niin. Mutta ei kuitenkaan purkkaa ole. Tää vähän hajoaa suuhun. Niin tää on siis semmoista maom. Niin. Maom kärkkejä. Joo. Joku toffeen tyylinen joo, kyllä. Ei oo kirpeä. Kyllä menee ykköseks varmaan. Ykkönen, niinku, joo, kyllä. Ei tarvitse edes niinku mitään laskentaa tähän paljon. Vielä olisi yhdet tota, juicy dropsit tuttu Tumblr mainoksista itse asiassa. Näin väre taitaa vedä. Itse asiassa noita kyniikin niissä on vissiin. Joo, kyllä. Niin, tota, otetaan nyt tästä suoraan sitten. Näissä on ilmeisesti ero, että nämä on niinku täytetty jo suoraan. Aha, nämä kui täällä on. Eli mansikka, omena, vesimeloni, vadelma, sitruuna ja kokis. Lähdäks liikkeelle siitä, mikä niinku kutkuttaa eniten mausta? Kyllä mä otan sitruuna. Okay, sen on pakko olla se kirpein. Mä lähden kolalla, koska se oli niin pahan makuinen aikaisemmin tuossa tiinisessä purnuksessa. Nämä on kovikarkkoja. Ei, kyllä on tällaisia pehmeät kanssa. Joo, on nämä vähän samaa tyyppiä. Mutta näissä on nesteet valmiiksi jo sisällä. Noniin, jes. Pettymys. Eli tää... Ei yhtään. Kyllä mä niinku tulisin vihaseksi, jos mä sanoisin näin viikonloppuna. Kyllä, joo. Ei. Eikö ota hei sipsiä vähän välistä? Näitä mä oonkin maistellut striimissä joskus aikoinaan, mut en just näitä samoja. Joten lähdetään maistamaan varmaan viimeistä takismakua, mitä löytyy. Joo. Mä uskon. Antappa pari, kun mä en oo näitä maistanut. Vieras saa kunnian ottaa ensin. Tää on joku juusto. Nyt pari. Intense nacho, kyllä. Missä se intense on? Ne jos siis on nää hyviä. On. Mut se maku puuttuu. Joo. Kyllä niinku maistuu nacho. Mut. Tulee mieleen vähän noin, onks ne grillist sipsit? Tällaiset tavalliset taffelit. Joo, just ne. Ihan samanlainen. Tää ranskalaiset. Ne sipsit. Joo. Lukee intense nacho, niin sit niinku laittakaa sitä nachoa oikeesti.
Näitä odotin eniten ja nämä on ehkä niinku eniten pettymys kuitenkin. Näistä tulee vihaseksi, jos saa viikolla. Otetaan Warheadit seuraavaksi. Nämä on ilmeisesti aika kirpeitä jo. Ainakin mä uskoisin ja toivoisin, että nämä on kirpeämpiä kuin nuo edelliset karkit. Onko siellä usea? Onhan täällä monta eri. Onhan näitä vaikka kuin monta. Löytyy black cherry. Sitruna. Apple. Sininen vadelma. Joo. Mikä on sininen vadelma? Sitten yksi harvinaisuus näköjään. Nimittäin täällä on yksi kappale vesimeloni. Haluatko ottaa? Mä voin ottaa eri. Joo, kyllä. Ystävä. No mä en ole kyllä hirveen vesimeloni ystävä. Mutta mä maistellaan. Mä otan omena. Omenat on yleensä tosi kirpeet. Katsotaan. Tää haisee tosi oudolla. Tää haisee mitä? Ne maistaa sitäkään. Mulla on varmaan tajuaista mennyt. Noniin. Omena jo. Vesimeloni. Vesimeloni. Yes. Let's go. Okei, joo, saman tien. Joo, tässä rupeaa olemaan sitä. Tässä tuntuu niinku sitä poltotta kielessä. Mitä? Tää on aika kirpeä. Tää ei oo hyvä makuinen kyllä. Ja pieni pettymys ehkä, että kirpeys oli vaan tossa päällä. Hävisi aika nopeasti. Joo, joo. Mut oli kirpeä. Tuntui niinku vähän polttaakin. Mut on tosi vesimeloni. No joo, siitä. Joo. Siitä plussa tääkin maistuu omenalta kyllä. Onko se sisällä jotain tavaraa? Ei oo mitään. Mä haluisin, että nää karkit ois silleen niinku koko ajan sit kirpeitä. Niin. Et se ei oo vaan se päällisosa. Nimenomaan. Tossa oli se aika oli silleen 5 sekuntia. Joo. Sit hävisi. Sit on ihan... Ihan tavallinen tällainen kova karkki. No. Tois kaksi final bossia vielä jäljellä. Mä oon vähän peloissani. Nimenomaan. Näissä mä oon kuullut paljon pahaa ja niitten nimet on Toxic Waste ja toinen Toxic Waste. Toisessa lukee Nuclear Fusion ja toinen on... Hazardously. Hazardously. Sour Candy. Hazardously Sour Candy. Kuulostaa eksoottiselta. Kumpaa me lähdetään tota... liikkeelle? No siis tämähän on vaan nuclear tää. Niin tää ei oo hazardous. Tää on hazardous. Niin tota, mennään oranssilla. Se on kiva väri. Se on kiva väri. Ja se ei oo hazardous. Banaani ja mustikka. Mä varaan tää. No okay. Oliko sulla sama? Tässä on ananas passioni. Okei. Vieläkö me löydetään sitten? Elikkä. Sieltä löytyy siis banaani ja mustikka. Kreippi ja mansikka. Apelsiini ja omenan makuneen. Ja ananas ja passioni. Ja sit tääkin oli tämmönen spesiaali. Tääkin on pinkki. Niin tää on siis vadelma sitruuna. Yhdet spesiaalit pitää ilmeisesti laittaa. Mä en tiedä miksi, mutta... Mä varasin tän banaanimansikan. Mä otan. Mä lähden tällä. Otat sä spessu? Mä otan spessun, kun mä oon niin spessu. Just näin. Tää ei kyllä haise millekään. Toinen haisi hirveen, tai ei haise millekään. Vähän karkilla. Nuolest se jo. En nuolest. Mä ajattelin, että se nuolest. Plussaa, että nämä on itse asiassa eri värisiä. Kyllä. Nämä on sen värisiä, mitä siinä oli. Onko nämä sellaisia, että jos sä kosket ja sitten kosket silmiin, niin sun lähtee näkö? Kokeillaan. Kolmasen suu. Joo. Yksi, kaksi, kolme. Ei ole niin kirpeä. Onko se siis kun purasee? Siis tää on tosi paha makuinen. Oikeesti paheja. Sattuu kielää. Mä en halka. Ei tää ollu niin spessu. Tää ei olla tavallaan niinku niin... Tää oli kirpeä, mutta tää oikeesti niinku vähän poltti kierää. Ei, tähän onko. Mut sekin hävis tosta päällisestä. Mä purasen. Mut kieli meni niinku... Mä otan koko ajan, kun mä purasen, niin sit se vasta niinku lähtee. Siellä on jotain niinku sisällä. Joo. Mun meni kieli vähän tunnettomaksi oikeesti. Tää oli ihan nössö. Mä oon todella pettynyt. Mä haluun toisen. Anna toinen maku. Ehkä oli toinen pahvi. Mä kokeilin kreippimansikkaa. Häväks mä yhtä aikaa? Niin, otat siitä vaan. Noin. Reippaan kädellä kyllä. Kyllä. Ei mitään. En mä tiedä. Ei nää maistu millekään. Mä en tiedä menis mulla sit... Kas on pikkana. Mä en tiedä menis mulla sit limeästä makuaista. Okei, nyt. Limeä sillä nyt niitä kunnalla oikein. Kyllä pistäs menee. Älä aina pelalla valtaa. Okei, nyt on paha. Siis toi oli ihan sairas toi ensimmäinen, mitä mä otin. Oliko sun joku viallinen se ensin? Koska mul lähti kielestä tuntua. Mulla on oikeesti, mä en tunne enää mitään. Sielu karkasi kaikki. Okei, nyt on paha. Otta kolmas vielä. Apua. Se spesiaali oli se ainut ei-kirpeä selkeästi. Joo. Ei tultu nössöille, nyt syödään. No just näin. Okei, älkää syö koko askerran. Hyi. Noniin, olisiko meillä sitten vuorossa tää hazardously sour candy?
Joo, sä voit vähän esitellä, mitä purkista löytyy tällä kertaa. Joo, eli täällä on tosiaan sitruuna, sininen vadelma. Mä en tiedä, mikä juttu tää sininen vadelma on, mutta kuitenkin. Vadelmat on aina. Eiku ei, vitsi, ne on mustikat. Ei, jatka vaan. Joo. Ei oo vadelma aina sinisiä. Sitten on vesimeloni, omppu. Oho, mustaa kirsikka. Mä en tiedä, mikä musta kirsikka, mutta mä otan sen. Mä otan nyt taas sitruuna. Mä aina toivon, että ne on niinku niitä kirpeimpiä. Joo, luulis ainakin näin, mutta katsotaan. Tää ei taas haise yhtään millekään. Taas tämmönen ufo-lätkä. Se on jännä, että ne ei haise millekään. Mm, se on se pahin. Niin. Se kertoo, että se on paha. Miks mulla on nää tällaset limaset tai tällaset? Mä en lähettä. Tää on tosi lima. Kato. Hei, kato. On näin. Tässä on joku karva. Täällä on erikoista mallista. Noniin. Kirsikkaa sitruun. Noniin. Sin. Tässä tuntuu heti. Mulla ainakin. En mä tiedä. Sattuu jäällä oikeesti. Hyhö. Mä sanon tämän maanan tämän maalle. Et en maistu millekään. Sitruun on karkki. Tää polttaa kieltä. Näin. Tää polttaa. Voi. Pärjätsi. En mä tiedä, mä katon oikeesti, onks mulla jotain kieltä. Okei, jos mä otan tässä kaksi, mä otan sinisen vadelman ja vesimeloni. Otetaan yhtä aikaa. Tosi hyvä sitruunakarkki. Ei maistunut millekään. Tääkin on hyvä makunen alun jälkeen, mutta sattuu. Niinku, tää on niinku sairas. Mä en niinku pysty yhtään nyt vaan. Mä oon ihan varma, että lähti puolet makuaitsista. Ei, musta tuntuu, että mulla on vähän... Makuaitsi lähti noista ekoista niin pahasti. Yksi, kaksi, kolme, viisi. Kolme. En mä tiedä. Nosta nyt vähän. Siis, no okei, okay, kolme puolet. Kyllä toi oli. Jos haluaisi silleen niin kuin mun mielestä, niin kyllä mä ostasin Toxic Paste. Kyllä. Kirpeet. Ainakin kaikkiin näihin muihin verrattuna. Niin toi, nää oli niinku parhaita. Kyllä. Mä sanoin, että nää oli pahempi. Ja meillä olisi kaksi kuppia tyhjänä. Se tarkoittaa, että on viimeiset primit vielä tulossa. Ja lähdetään tällä, mikä tää oli, Metamoon nimisellä. Mulla ei ole mitään hajua oikeastaan näistä. Enkä mä tiedä, mitä odottaa. Ootsä maistanut näitä hirveästi? Mä en ole maistunut yhtään Priminta, on jännää. Okei, eli periaatteessa lähdet ihan nollasta liikkeelle. Tää Metamoon on niin kivan näköinen, niin mä ajattelin, että lähdetään tästä liikkeelle. Okei, ihan katsotaan sun hiiri. Näistä ei mun mielestä... Tässä mä haistaa tätäkin. Oo. Miltä haisee? Tuttu. Tuttu. Eikö se? Kookos. Kookos, joo. On. Kyllä, joo. No en kyllä saa. Onko mansikka? Tai en mä tiedä. Joo. Noniin. Reilommi. Tuoksuu tuolta... Tulee spraittikin vähän niinku. Niin tulee ehkä. Joo. Semmonen makee spraitti. Joo. Lähetä maista. Ei oo hyvä. Ei oo hyvä. Ihan hirveen makuun. Hyvittää. Tää maistuu ihan tietysti semmoselle niinku... Niinku mitä tässä lukee? Anteeksi. Tässä lukee candy fruit flavor drink. Eli tää ois niinku... Onks niinku hattara? Candy fruit. Vai miten niinku? Ei se ehkä ihan hattara. Ei. Se on niinku semmonen... Cotton candy on niinku niin. Hattara, mutta... Tää on enemmänkin sellainen niinku hedelmäkarkki. Joo. Taitaa olla suomeksi. Tää maistuu tosi... Nyt mulla tuli tämmönen, että maistuu tosi niinku... Pahalta. Tutulle. Piti sanoa tutulle, mutta... Mut siis blimppari, missä ei ole hiirihappoja. Onko se niinku yleisesti prime? No ilmeisesti. Siis joisitko koko pullon hyvin päivän aikana? No en mä tiedä, mä vähän tykästyy kyllä toisaalta. Tää vie aikaa, tää tarvii aikaa. Mä pidän vielä pintani, että se Amerikan Prime Ice Poppi on edelleen numero ykkönen, mitä mä oon maistanut. Tuo on tollain, että sä pääset ihan maks puoleen väliin ja tulee ehkä mun mielestä paha olo. Ei oo hyvä. Siinä meni Ice Moon ja sitten seuraavaksi Orange Prime. Mä odottaisin, että tää maistuu. Lopeta. Ja ilmeisesti tämä maistuu appelsiinilta, joten ei ole hirveät odotukset kyllä tästä. Appelsiinimme? Harva silmä. No ripset. Ripset, voi. Todella. Appelsiininen. Niin. Joo, siis kyllä. Aika... Joo, kyllä perus. Niin, nimenomaan. Appelsiin, kyllä. Eli tuskin menee mitenkään ykköseksi, koska... Mä niinku osaan maistaa ja niin. Tiedätkö tää kun mä haistan, niin. Et miltä tää maistuu. Maistuu samalta, nimenomaan. Joo, just. Vähän tulee sellainen, joo, täys äklötys tulee heti tätä kohtaa. Siis tää on varmaan pahin koko tässä. Siis jos sä oot maistanut joskus jotain urheilujuomaa, joka on niinku appelsiinimakun, niin tää on ihan täysin saman makun. Että se ei ole mitään erikoista ja tää on pahaa. Tää on pahaa. Ehkä vähän pahempaa jopa kuin normaalit. Tää Metamoon oli ihan ok. Joisin. Appelsiini ei. Metamoon ehkä menee, no top kolmoseen ehkä.
primeista, mutta ei ollut kuitenkaan niin hyvä. Siinä taisi olla kaikki maisteltavat. Kiitos tälle kerran. Kiitoksia. Ja käykää ihmeessä laittaa tykkäys ja heittäkää kommentteihin, ootteko päässyt maistamaan näitä kahta Spessu Primea. Tilatkaa myös kanava, jos kontsa maistuu teille, ja me nähdään taas seuraava videon merkeissä. Moro!